kalva kasvaa korkeaksi ja että sit saa olla hyvä kuitu, tarvitaan aisväen hamehajua. Jager ja Kobina Charlotta Münsierus on Hämeenkylän kartanossa ja tämä on minun päiväkirja. Kuolemani jälkeen minä jäin Anjalan kartanoon. Toisinaan näyttäydyn kartanon ikkunassa tai nostan kynttelikön ikkunaan, jotta te tietäisitte, ettei kartano ole tyhjillään, vaikka te niin kuvittelettekin. Ai kattouks jo nyt tänne päin? No, ei minulla kyllä oikeasti ole mitään pahaa sanottavaa herrasväestä. Varsinkin neiteen kanssa on monet hauskat hetket vietetty. Meille tulee vieraita tänään juhlapäivälliselle. Keittiössä on valmisteltu ruokia alkupaloista pudinkin. On niin mielenkiintoista kuulla uutisia maailmalta. Hyvä! Du klarade det!